Kolme kiihkeä päivää on takana täällä kansainvälisen astronauttisen yhdistyksen vuosikokouksessa Milanossa. Tai siis kokous ja kokous. Tämä on jättimäinen konferenssi. Nimittäin tuolla kokoustiloissa on käynnissä useita päällekkäisiä esitelmärundeja. Siellä pääsee tutustumaan niin tulevaisuuden Mars-lentoihin, avaruusasemiin, ihmisen käyttäytymiseen avaruudessa, avaruusalusten yksityiskohtaisiin systeemeihin ja tulevaisuuden konsepteihin, tutkimuslentoihin ja kaikkea muuta sellaista. Minun kaltaiselle ihmiselle tämä on yhtä kärsimystä, koska periaatteessa olisi kiva olla joka puolella täsmälleen samaan aikaan. Mutta ei niistä esityksistä sen enempää, vaan mennään tähän näyttelyyn. Itse asiassa näyttelytiloja on täällä kolme ja asioita, joita täällä esitellään, on tietysti valtavan paljon, eikä niitä kaikkia tässä voi oikein esitellä, mutta poimin esiin muutamia kiinnostavimpia kohtia, ja yksi kiinnostavimmista on ollut täällä ennen kaikkea kuu. Kuu-asiat ovat joka puolella pinnalla. Ja nyt lähdetään. Tervetuloa kyytiin. Milanon avaruuskokouksessa nousi selvästikin esiin kaksi teemaa, paluu kuuhun ja avaruusasemat. Kummassakin kyse on jo ihan konkreettisista asioista, ei ainoastaan mahdollisista hankkeista joskus tulevaisuudessa. Eipä juuri konkreettisempaa osoitusta voisi ollakaan, kun oli kiinalaisaluksen tuoma näyte kuusta. Chang'e 6 toi nyt kesäkuussa pari kiloa näytteitä kuun etäpuolelta, ja näyttelyssä oli esillä pieni palanen tästä. Vaatimattoman näköinen, mutta peräisin siis kuun maahan näkymättömän puolen eteläosasta. Tänä vuonna ennen tuota kiinalaisalusta on lähetetty kohti kuuta jo kaksi muutakin laskeutujaa. Ensimmäinen niistä, Peregrine, tammikuussa. Se ei päässyt perille teknisen vian vuoksi, mutta Intuitive Machines-yhtiö Nova C laskeutui onnistuneesti nyt helmikuussa. Se tosin keikahti heti laskeutumisen jälkeen kyljelleen, mutta siitä huolimatta se toimi pinnalla vähän aikaa. Tulossa tänä vuonna on vielä kaksi laskeutujaa lisää, Firefly-yhtiön Blue Ghost ja japanilaisen IS-Spacein Hakuto R. Japanilaislaskeutujassa on mukana myös eurooppalaistekoinen pikkukulkija, ja siinä puolestaan on mukana jännä pikkutaideteos, nimittäin miniatyyri ruotsalaisesta pienestä punaisesta mökistä. Siitä tulee varmastikin kauniita kuvia sitten kuun pinnalta. Ensi vuodelle on suunnitteilla puolestaan kuusi lentoa kuuhun, ja jännää näissä lennoissa on juuri se, että ne ovat yksityisten yhtiöiden tekemiä. Suuri osa rahoituksesta tulee kuitenkin kansallisilta avaruusjärjestöiltä. Esimerkiksi NASA tukee monia hankkeita osana Artemis-ohjelmaa. Tuon Artemiksen tavoitteena on lennättää ihmiset takaisin kuun pinnalle, ja tähän liittyen konferenssissa esiteltiin myös uusi avaruuspuku kuukävelyitä varten. Sen tekee Axiom Space-yhtiö, ja yllättäen muotitalo Prada on osallistunut puvun kankaiden valintaan ja kangasyhdistelmien suunnitteluun muun muassa. Puvuissa oleva punainen viiva, joka on myös Pradan tunnus, niin se on tuttu jo myös nykyisistä avaruuspuvuista, eikä sillä suoranaisesti ole Pradan kanssa mitään tekemistä, vaan väri auttaa erottamaan samaan aikaan kävelyllä olevat henkilöt toisistaan. Yleensä on punainen ja sininen. Puvun kypärän takaa on hankala nähdä avaruuskävelijöiden kasvoja. Virallisen suunnitelman mukaan ihmiset laskeutuisivat kuuhun syyskuussa 2026, ja silloin he käyttäisivät juuri näitä pukuja. Nämä astronauttien tekemät lennot kuuhun, ensi vuonna vain kuun ympäri, eli Artemis 2 lento, ja sitten laskeutuminen kuun pinnalle Artemis 3 lennolla, ovat tosin aika iso kysymysmerkki yhä edelleen. Lennoilla käytetään Orion avaruusalusta ja isoa SLS-kantorakettia, joiden kummankin kanssa on ongelmia. Oikeastaan ainoa varmasti toimiva osa on eurooppalainen huoltomoduuli, joka lennättää Orionia avaruudessa. Näitä on toimitettu Euroopasta jo kaksi Yhdysvaltoihin, ja ne odottavat siellä vaan lentoaan.
SLS-raketin tekeminen on valtavasti myöhässä ja se on tullut hurjasti suunniteltua kalliimmaksi ja nähtävästi sama linja vain jatkuu. Aikataulu venyy ja rahaa palaa kymmeniä miljardeja koko ajan lisää. Ei oikeastaan ole mikään ihme, että yhä useammat Amerikassa ehdottavat koko SLS:n peruuttamista ja siirtymistä käyttämään SpaceX:n raketteja ja aluksia. Mutta ei tästä enempää tässä videossa. Joka tapauksessa valmistautuminen paluuseen kuun pinnalle jatkuu ja siitä yksi esimerkki on Venturi-yhtiön kuukulkija. Pieni flip konsepti esiteltiin Milanossa ja sen päälle voidaan laittaa tutkimuslaitteita tai jotain muuta ja se voisi myös avustaa astronautteja kuljettamaan tavaraa silloin kun astronautit lopulta ovat kuun pinnalla. Isompi Flex puolestaan voisi kuljettaa myös astronautteja tavaroineen. Kumpikin käyttää samaa akustoa, joka on siis kehitetty jo nyt ja on tehty kuun olosuhteisiin sopivaksi. Ja näihin kumpaankin kulkijan on tehty myös erityiset pyörät, jotka sopivat kuun olosuhteisiin. Eli siis eteenpäin mennään. Ja minkä takia tämä aurinkopaneeli on tällä tavalla tässä kulkijassa? Yksinkertaisesti siksi, että kuun etelänavalla ollessa aurinko on aina hyvin matalalla ja sen takia aurinkopaneelin täytyy olla kulkijan sivulla, ei sen päällä. Tosiaan, kuun eteläosa on nyt suurimman kiinnostuksen kohteena, koska siellä on pinnan alla jäätä. Sitä sulattamalla saataisiin vetyä ja happea, ja jota tietysti voitaisiin myös käyttää juomavetenä. Siellä on myös vuoren huippuja, joilla aurinko paistaa lähes koko ajan, joten siellä saadaan auringosta energiaa aurinkopaneelien avulla myös silloin, kun muualla kuun pinnalla on 14 vuorokautta kestävä yö. Kuun vuorokausihan on jotakuinkin yksi kuukausi, eli 14 vuorokautta yötä ja saman verran sitten päivän paistetta. Oleminen ja toimiminen napa-alueella on kuitenkin vaikeaa. Aurinko paistaa siellä aina matalalla, joten varjot ovat pitkiä ja maasto näyttää siksi omituiselta. Lämpötila on myös matala. Myös Axiomin ja Pradan avaruuspukua on suunniteltu näiden lähtökohtien mukaan, joten vaikka se näyttää hyvin paljon samankaltaiselta kuin ammoiset Apollo-lentojen kuupuvut, on se kuitenkin paljon kyvykkäämpi ja parempi. No, sitä tietysti sopii odottaakin, sillä onhan tekniikka mennyt eteenpäin tässä 5 vuosikymmenessä jonkin verran. Myös Kiina on ilmoittanut tavoitteekseen lähettää avaruuslentäjiä kuuhun. Konferenssissa mainittiin vuosi 2030, joka on ollut jo aiemminkin esillä. Kiina on kehittänyt kuulentotekniikkaansa tasaisesti ja rauhallisesti ja on tosiaankin jo laskeutunut kuuhun useamman kerran niin maahan näkyvälle puolelle kuin etäpuolellekin. Se on ajanut kulkijoilla kuussa ja tuonut sieltä myös näytteitä. Ja lisäksi heillä on jo nyt oma avaruusasema ja suunniteltuna on myös kuuhun laskeutumisalus taikonauteille kiinalaisavaruuslentäjille. Jos läntisen puolen viivytykset jatkuvat vielä vain tästä eteenpäin, niin saattaapa käydä niin, että kiinalaiset ennättävät kuuhun ensin. Kiinan lisäksi myös Intia on edennyt tasaisen rauhallisesti myös kuuhankkeissaan. Intialaisluotain Chandrayaan 3 oli viime vuonna ensimmäinen kuun eteläosien lähelle laskeutunut luotain ja myös Intia aikoo tuoda näytteitä takaisin maahan seuraavalla lennollaan vuonna 2028. Vaikka Yhdysvaltain johtama Artemis-ohjelma, mihin osallistuvat myös Eurooppa, Kanada ja Japani, niin vaikka se on hieman hankaluuksissa SLS-raketin ja Orionin viivytysten vuoksi, niin sen tavoite on kuitenkin hyvä. Paluu kuuhun ei vain käymään, vaan pysymään siellä. Laskeutumisen lisäksi tähän liittyy myös avaruusasema Gateway, joka olisi kuun kiertoradalla ja jota käytettäisiin siellä vähän samaan tapaan kuin nyt kansainvälistä avaruusasemaa. Siihen liittyen uutinen Milanossa oli se, että tuohon Gateway-asemaan tehdään hieman ennakkoon suunniteltua suurempi kupoli, josta on hyvä sitten katsella ympärille avaruuteen. Ja kyllä vaan se on italialaistekoa ja sen takia se julkistettiin nyt Italiassa. Tälle Gateway-asemalle tehtäisiin lentoja vähän samaan tapaan kuin nyt avaruusasemalle. Avaruuslentäjät olisivat siellä pitkiäkin aikoja, ellei jopa pysyvästi, ja sinne lähetettäisiin myös rahtialuksia.
joita tietystikin suunnitellaan jo nyt myös. Asema on hyvä tapa opetella elämään ja toimimaan kauempana maapallosta, ja sieltä voi sitten aikanaan alkaa rakentaa asemaa myös kuun pinnalle. Tämä liittyy myös osaltaan siihen, että kansainvälisen avaruusaseman aika alkaa olla ohi. Se on ollut avaruudessa jo pitempään kuin oli tarkoitus, ja nyt suunnitelmana on ohjata avaruusasema tuhoutumaan ilmakehässä vuonna 2030. Sitä ennen aletaan maapallon ympärille rakentaa jo uusia avaruusasemia, mutta yksityisin voimin. Näyttelyssä olivat etenkin esillä Axiom ja Vast. Etenkin Vast oli vauhdissa. He aikovat laukaista Haven 1 avaruusasemansa avaruuteen jo ensi vuonna, ensi syksynä, ja ilmoittivat tekevänsä myös suuremman Haven 2 aseman vuonna 2028. Haven 1 laukaistaan ensi syksynä SpaceXn Falconilla, ja nelihenkinen miehistö voi olla asemalla noin kuukauden kerrallaan, ja he lentävät sinne myös SpaceXn aluksella Draconilla. Matkalaiset voivat olla turisteja tai institutionaalisia avaruuslentäjiä, jotka menevät tekemään avaruuteen tutkimusta tai pian myös ihan pienimuotoista teollista tuotantoakin. Tästä kaikesta varmaankin kerron joku toinen kerta hieman enemmän, sillä siitä olisi tosiaan paljon sanottavaa ja paljon kiinnostavaa sanottavaa. Näyttelyssä saattoi jo testata Vastin avaruusmakuupussia ja käydä aseman sisällä virtuaalilasein. Huomasin myös tutun henkilön virtuaalilasit päässä. Astronautti Claude Nicollier, joka on ollut avaruudessa muun muassa Hubblen avaruusteleskooppia korjaamassa ja tekemässä avaruuskävelyä, ja kun hän siinä lasit päällä pyöri, niin se näytti juuri siltä, että hänellä on hieman kokemusta asiasta. But the visual is great. And at some point there are some doors that are getting open, not by yourself, but they get open and you see the experiment and you see the NIOH cartridges which remove the carbon dioxide, like we did with the shuttle. Yeah. And then you come to a somewhat larger room and you have a window, and I wanted to go to the window, but I was driven there automatically after a while, and it was superb. And in the window you see the Earth, but you see the horizon, you see the stars. So it's a large window, apparently good optical quality, and I was amazed, beautiful. Did it bring some memories to your mind? Memories, yeah. Yes. I was surprised though, because it looks like we are in a pretty low orbit. I was looking at the cloud and the city lights, and I was thinking, wow, the clouds are moving faster than the city lights, so it's like you are in the very, very high atmosphere, like maybe 200 kilometers or so, which is lower than we normally know. Gravity, you have a limited lifetime, you know, because of the friction in the high atmosphere. Exactly. The viewers are wonderful, and the virtual reality is superb. Indeed. I recommend it. Would you like to go there to have in one space station? Yeah, I would love to, yes. Oh, yeah. Absolutely. Yeah. The fact that it launches at the end of next year. Exactly, so you have chances. Don Pettit is now up there, so that only one launch of Falcon 9, which is quite an achievement. Indeed. Of course, they will add more module later, but yeah. If at the end of next year we have that already, this is a huge achievement. Toinen tuleva asema on Axiom Spacein avaruusasema. He aloittavat viemällä ensin oman moduulinsa kansainväliseen avaruusasemaan ensi vuonna, laajentamalla sitä sitten siellä, siis omaa osansa avaruusasemalla, ja irrottamalla sen myöhemmin kokonaan omaksi itsenäiseksi avaruusasemaksi. Tietystikin ennen kuin kansainvälinen avaruusasema sitten ajetaan alas ja tuhotaan. Axiom oli tuonut paikalle myös mallikappaleen ja omilla lennoillaan olleita astronautteja, johtajanaan kuuluisa komentaja Michel Lopez-Alegria, entinen NASA astronautti. Teknisten esitysten puolella kerrottiin myös paljon muista avaruusasemista, ja siellä oli esillä esimerkiksi Starlab-niminen asema, jonka tekemisessä on mukana eurooppalainen Airbus, siis Airbusin avaruuspuoli. Starlab on lyötäytynyt yhteen Hilton hotelliketjun kanssa, ja Hiltonhan on osallistunut avaruushankkeisiin jo 60-luvulta alkaen, mutta toivottavasti tämä hanke menee oikeasti sitten eteenpäinkin. Ainakin nyt suunnitelmana on laukaista Starlab avaruuteen vuonna 2028. Näihin tuleviin avaruusasemiin siis ehditään palata vielä moneen kertaan. Ja näin päättyy tämä
ainoaksi jäänyt video täältä kansainvälisen astronauttisen yhdistyksen kokouksesta Milanosta. Syynä siihen, että videoita tuli vain yksi eikä useampaa kuin oli vähän ajatellut, on yksinkertaisesti se, että täällä on niin paljon näkemistä ja katsottavaa ja esitelmiä kuunneltavana ja ihmisiä tavattavana, että en ehtinyt yksinkertaisesti tekemään enempi videoita, mutta onneksi oli edes tämä kiertokäynti tuolla näyttelyssä. Mutta ennen kuin sanon kiitoksia ja näkymiin, niin katsotaan vähän tuolla takana olevia laitteita. Siellä nimittäin joku chatissa nimittäin kyseli, että mikä on tämä laskeutumiskapseli tuolla takana, niin tuo ei ole mikään oikea. Se on mallikappale, joka on tehty Apollo 11 lennon komentomoduulista, ja täällä on muitakin tällaisia oikean näköisiä ja oikean kokoisia mallikappaleita, kuten esimerkiksi Vostok-alus tuolla vieressä. Ja esillä on myös insinöörimalli aivan ensimmäisestä italialaisesta satelliitista San Marcosta, joka laukaistiin 60 vuotta sitten. Mutta nyt ei muuta kuin grazie e arrivederci di Milano.